Vähän on väsyneen näköinen liikka. Sä olet tuolla Dianalla Sokkila Yökylässä. Mä tiedän, että siellä nukuttu yhtään. Niin. Tää on villistä. Ei tää ole villistä. Mä sen mammaa. Jaha, tuli katso, mä tiedän, mulla on yksi nappula siellä. Että täällä ei ole. Ei oo täällä, kuule. Ei oo mulla. Tuolla ja tuolla. Mulla on 5. Ja sinne. Vai rupeeks se hätistelee meidätkin jo tonne samalla ja... Joo, sinne telkkaria alle. Jaha, tämä puree sun. Kaikki lähes tänne. Missä ne kaikki? Täällä. Se tuossa on vasta... Siellä on yksi. Tako. Taka vai et? Missä ne on? Taka ne tako teille. Otetaanko Tiia? Tässä on pupu. Viu. Mäkin. Tuolla on jäniksiä. Hannu siellä luistelee. Nyt se menee heti katsomaan tuolta. Onko siellä HC rumat treenit? Se on HC puput.